Mitä helvettiä? Se on tosi törkeä, kun toi menee vähän kyljelle, se tarkoittaa sitä, että pilotti se kuolee yhtäkkiä mustaan aukkoon ja kopteri syttyy liekkeen. Se on Battlefield, ruotsalaisten käsitysten käy. Vähän kun menee kyljelle, niin se on siinä. Okei, sen roottori sen syttymisen mä ehkä vielä ymmärrän jotenkin. Miten se kuski sitten yhtäkkiä kuolee, se on kuitenkin vöissä. Ehkä syöllä lyö tuota päänsä liian kovaa ja tässä pelissä pitää helvetin hyvä ottaa mielikuvitus, että on hyvä pystyy pelaamaan ylipäätään. Sen vielä olisi nyt tullut tänne kesken, mä oon tappoin. Mut mä haluun. Missä ne nyt on? Hei, Shoshi! Spottasi vihollisen ja nyt tuli sossia taas. Mistä muista tulee? Huiii! Oi mieto selkä. Oi ei. Joo, nyt ollaan ottamassa turpaa. Mun teoria piti paikkaa. Tussi 5-5, no. Eiku niin, vittu, mä oon supportti edelleen. Karttu näitä panoksia, mutta minä olen supportti ja minä pystyn. No, eikö mä kato, kun mä pelaan tällä mun engi-klassin pyssyllä. PL-homma taas kuoli, niin. Kun pelaa M-taarilla, niin mä ajattelin, että mä oon vittu inska tietenkin. Niin ei kahta puhetakaan, että olisi joku supportti. Tuossa joku tiimeitti huuteli. Heitä panoksia. Jos nyt tehdään vaikka niin, että sä otat ja sut sit vittu täällä. Nyt tuntuu, että tää jää Ei tän päivän viimeiseksi matsiksi tietenkään, mutta tän sessio. Joo. Ei tätä jaksaa niinku pari roundia silleen mukavasti, ei silleen pitkään. Sitä huomaa, että tulee kohtaas takaisin. Taas PL-homo kuolta, se on niin mukava rata. Se on niin helppo. Lyhyessä ajassa 10 tappuja. Päkki pysyy elossa, mä tunnen sen ja täysin. Ja saat haivalua, että ne tarkoit. Nahti! Miksi vituussa mä oon haivalut tarkoit? Mä oon mehees mitenkään hyvin. Mutta on tappaa vaan nyt commanderin kaverin. Ota toi mehi! Meni ihan tota! Tää mä tarvitsen. Tää on niinku aivan Raineri. Siellä on tuota 3 kotkarankkista käreissä. Niin meidän tiimi se jamppa siellä välissä. Sä oot heti viidentänä. No nyt ne on kotkarankkista meissä, mutta ei melkein siis luonnosta. Ai, hieno respa. Ja helvettiin täällä. Ei tullut tähän vaan jäädä. Kannada bibi! Taas tuli se bibi. Bibi. Nyt on nappia vaikka 4. Huiii! Sain mennä sitä mitään.
counter-skill tuli mullekin. Kannana bibi. Mininaatti taas pyörii jalakkaan. Laitoin jalan vaan sen refleksiomaisesti päälle ja on räjähdin tuhannen pillu. On siellä muuta pikkasen jengi siellä teillä kun kilkamissa. Koska on siellä vili sinne. Kun rottia viemässä. Ai, ai. No niin, mikä respa tää? Ei vittu! Vähän tavarat lentoo. Mitähän kovaa levy tykkäs tuosta? Mitä vaan sanot lisää? Tulee video file corrupted. Se on muuta G-llä nyt me invaasio siirtyi tänne G-llä, että on pikkasen jännä. No niin taas se puolella on mennyt. Mä oon tappanut sun näin jokin. DMR homo hoitelee. Taas keskusta. Space toimi hyppynäppäimenä. Hyppää. Voidaan aina kertoa tälle pelille mistä hypää. Vanquish. Oho, sieltä lähti. Kaks seijää. Ui, squad wipe. Olisiko koittaa ottaa B-tä? Ei, mä, mulla on siis, mä oon aina defensiivilinjalla, että mä niinku en nähä hyökkää, että mä pidän vaan näkyä. Mä taistelen täällä D-llä, että kyllä ne viholliset tänne tulee sit. Ilman hakemattakin. Oi vittu! Se PL homo niin hitaat refleksit, ei koskaan muista tuota saatana, tai kun näkee sen saatana Claymore, niin siihen vaan juoksee. No nyt mä tapaan sen PL. Sen huomaa jo tostakin niitä itsekkyydet. Aina pitää mainostaa, että mä oon sit PL. Ei jenkitkään mainosta, että ne on jenkkiläisiä. Mm. Näissä peleissä. PL on kusipäistä sakki. Minä olen sitten PL, eli se on tässä kusipää. Kyllä. Kaikki kysy hengessä. En anna mitään lupaa. Herranjumala. Sinne tulee muuten. Ootsä vielä elossa? En. Hyvä. Mitäs sä raaputit jotain karvasta? Kättäni. Tätä kämmen selkää tosta. Onks se karvaa? Vastikäs. No ei se mitenkään erityisen karvainen oo. On sinä jotain karvaa sinä kämmen selässä. Mä katon valoa vasten sivuttaen ja sit herran jumala. Mm. Sehän on kuin hiuksen, vaan harvemmassa. Kuvittelas, se on semmonen apinamies tauti, et niinku naamasta kun kasvaa. Niin, onhan niitä niitä. On niitä jo. Se mun olisi joka hirveet, että sais shaveata ihan joka paikka. Otsankin nyt. Luulin, ei usko, että siinä kasvaa, mutta kyllä tässä. Oho, nyt pistin pikkasen monta äijää tosta pinoa. Lyhyen ajan sisään. Oho, vihollinen hei rävivas toisen vihollis. Joo, niin rävivas mä respasin sitten keskellä. No, mä tapoin näistä pois. Mä tapoin pois. Ei, mä oon hajuvaili, oli tärkeet. Joo, nyt mä muistan taas miksi mä käytin tätä äänintaa, eli tota on hyvä.
Vähän Rainer. Varsinkin tämmöisessä kentissä. No taas se Polski on homo tuli siellä. Ei, seuraavaksi tulee Altairan. Se onkin ihan hyvä tarvitaan vielä kentillä sitten paus. Ei vittu! Ei sun pitänyt kääntyä, saatana! Se mä respasin just sulla ja se pisti tolla poralla munkin. Joo. Tää helvetti. Miksei mulla näitä respakuolemattomuuksia niinku team tuolla vihollisella aina? Se olisi erras. Ai. Tuli Apo Cruise missille. Ai. Oikeesti vai? Joo. Uhu. Mä ihmetin, mikä helvetin losahdus. Olit se pommikoneessa? En ollut, kun tota... Mm. Mut ei se edes tappana. Se tullut ihan mun viereen, eikä tappana. Ton takia mä en niinku ymmärrä, miksi on näin. Tämmönen miehen kokoinen ohjus levähtää tohon viereen, niin eikä se. Pölyt vaan pyyhkiä ja matka ja morfiini ja pakara täyteen menoja. Ei noin PL-fagotit, ne ei vastaa tiestä. Tai kommentoit, ei ees kysyä. Yritti mukaan, yritin taktisesti länkätä tuota, mutta koko ajan tuli joka puolesta, joko DMR:stä tai tosta... Saatana, sniper-riflestä. Tää mullakin nykii enemmän nyt, kun mä nauhoitan tonne ulkoon. Se on varmaan kaikkea kirjoittamisvauhun kanssa. Oliks sulla 3.0? On. Kerta siitä 2.0 ongelma voi olla. En vittu sattu! Vastaan siitä, saatana! Ammuin kyllä koko lippaa vittu, mutta ei. Kun sen kato just respas sen yhden tyypin taakse niinku toinen. Toinen tyyppi sinne. Kuolemattomuus vähän. Niin, se ei mii kato kaikki ne laavit, eikä kuollu. Se on realismia se. Mut mä en edes yritä enää moraata. Sä haluisit niitä? No onhan se ihan siistiä. Niin jos selästä päin pääsee, niin. Silloin tietysti on kiva. Ei, mutta siis en yritä edes moralta päin, kun tuota... Niin, et se kääntyy toista niin, tästä niin, joku rappaa. Sehän on unturna vittu kääntyy. Oltiinko me nyt haituni kiinni? Ollaan. Joo, noista huudoista, kun taas joku huutelee vieraalla kielellä. Niin. Esimerkiksi nyt jenkki-aksentilla, niin tietää, että se on jenkkilä. Mä oon vaan mun pakko. Mitä sattuu? Yks satane, yks scope, emblemi, kaks tota, suppressori. Yhdessä mulla tuli, no boosteja tulee helvetisti. Yhdessä tuli 2.5 ja 2.50 samassa. Saattelee. Nyt on vähän huono hetki, Storma. Palattua taas tyhmästi, niin vittu.
Meikällä on taas high value, blablabla, haitu! Otettaisiin nää haitu. Päkki, nyt tulee tehdään semmonen, yhdistetään meidän rahavaran, koska se on ihan suuri kuuteen. Jos ei oo, niin tehdään sitten haitunut. Hienois mulle. Olisiko siinä idea? Haitun pienois mulle. Jampo, teidän ei tarvii yhdistää niitä rahavarantoja. Te niin, käytetään Jampon rahavarantoja. Rahakasa alta, minkä päällä sä istut tällä hetkellä. Muutama seteli ja etty sinne kauppaan. No tarttisi muuten vaan olis. Joo, mä heitän sulle kohdasta. Mulla ei oo yhtään varaa lipasta. No. Vittu. Mulla menee taas sen verran hyvin, että parit meinaa loppu kesken. Mut sitten meinataan tulla teurasta, koska mä oon kartunut kaikkella koko ajan. Ai niin joo, vittu. Ei passaakaan juosta sun. Elä liiku mun vieressä. Et mä olen pihokas mangi. On. Mulla kartta näkyy vielä se. Mitäs mä nyt oon? Mä oon se skuaali-yhmerkki. Ei se. Siis mulla on tähti. Se... Niin se varmaan näkyy, mutta siis mulla näkyy noi... Ne neljän kulmat. Sinisinä ja nyt keskellä se nuoli. Onko se haiva? Mitä vittua? En saanut eestäpäin counter-knifea tosta. Se ois liian realistinen. Miten niin out of control, ei kun range, ei varmana oo. Se on mukavaa aina just kun ne respaa, aina kun kato respaa teammetin luo. Se respaa yleensä se teammetin taakse. Ja tossakin kun mä ammuin taas niinku vaihteeksi koko lippa oli sen, niin... Sen koko ajan respaa niinku sen tyypin taakse porukkaa, niin... Mä aina siitä niinku ammuin niitä vähempi henkiseksi, mutta en saanut yhtään taas niinku... Joo. Ne saa ihan koloskia homma tappaa. Mä oon tappanut sen kolme. Niin jos se tota taas reki yhteydessä alkaa, niin se varmaan alkaa myös siinä rekissä. Eikä näin. Häh? Siis? Jos sä nyt rekkaat ja sulla tässä on vähän FPS-droppi, niin se myös siinä videossa sitten lopuu. Joo. Vähintään sama. Ei ne ollut kaikissa. Aina, mutta ei se 30 niin näy, kun on peli kuitenkin pyörii nopeampaa, niin ne dropit ei niin näy. Joo joo. Se on paljon pienempi niin kuin sen suhteellinen droppi. Tää on tosi hyviä nää mininaatit. Mulla käy monta kertaa, että mä ammun niin. Vihollis, se menee nurkan taakse tai jonnekin mininaatti perään ja se kuolee siihen. Helvetin käytännössä. Se on lentää. Vaan kun ne lentää välillä niin pitkälle, että pitää tähätä vähän niinku alaspäin. Jollakin mä oon käyttänyt vaikka esimerkiksi sniperkalasta sillä kun mä jätin fragin, niin se tuntuu, että se ei lennä niinku yhtään kauan. Se on semmonen möykky, että metrin päähän lentää, vaikka miten yrittää heittää myöskään. Nää mininaatit on ehdottomasti se ykkönen. Tappaaks nää mininaatit, mutta ykkösellä siellä on juuri. Joo. Ne, jotka räjähtää heti, niin ne tekee uuttelun 80. Niin oliks joku cooldown, niin miten nopeasti saman pelaajan voi laittaa haivoa luopleksi? En mä tiiä. Koska sitä pystyy scrollaa koko ajan samaa pelaajalla, että se on tosi tosi tärkeä peli. Äkki sä tarvitset helppiä. Joo. Sä voisit oikeastaan sitten tulevaisuudessa, niin... Jos mä pelaan supportilla, katon MR-lla, niin sä... Mä en oo niille kyllä kerännyt ollenkaan mitään juurikaan. Ois kiva se M16 saada itseasiassa. Mä, niin on voihan silloinkin MTARia käyttää, mutta ei se osaa kyllä mitään. Sillä mäkin tällä hetkellä käytän MTARia. Joo. Tai koko tän peli on käyttänyt sitä. Mobiili Tartson 1, koska sitä kutsuu. Se on mini Tartson. Mikä oli mobiili? Tartson. Siis tää se on sama pyssy, mutta tota, se virallinen. Mistä ääni tulee siihen Tartsonaan. Ai oikein selämässä. Niin, se on samasta. Joo. Taas mä haivuun käsin mitään kuukaa. No, sä oot meidän tiimikä reissä. Ei vaan sulla on paras koodee varmaan. Tästä vähän rajoittaa. Ne homoseksuaalit.
Oho, kaksi äijää pisti 5-7 tuosta putkeen. Ne oli ihan peräkkäin, että low healthi sinä mulla. Mä tarvitsen healthia sekä panoksia. No, mulla on panoksia täällä. No. No, juokse sinne, niin mä heitän sinut tänne. Joo, ne mitään jahtaa mua, niin ihan pitkään. Hei. Tässä kiven takana. Tässä. Vittu se kimpos tuonne helvettiästä. Mä oon nyt imeen. Joo. No hyvin tulee taas panoksia, se on tosi hyvä, että silloin toinen. Siinä mielessä olisi parempi se pikku paketti, kun se jää kiinni niin kun pelaa ja se lentää pitemmälle. Niin... Ai jääkö se mukaan kiinni siinä? Joo, siis ainakin jäi silloin. Tota... Noin granaista ei kyllä tunnu respa vaan koskaan. Niitä saa kyllä kämppi siinä aseboksi yläpuolella ja huolella tiipäkässä. Joo, se on tarkoituksella vissiin. On niin, muuten siinä pystyis koko ajan istua ja olla mobiili. Eikö siis toi paikalla oleva nahtomansi. No niinhän ne on vieläkin siis nykyään. Tota... Se on vaan vähän hitaampaa se. Mut en tiedä sitten, et... ainakin yhteydessä oli, että se oli useampi boksi siinä maassa siinä sun alueella, niin... Niin, jos ottaa niissä kaikista tulee nopeammin. Niin... Niin. Se vois toimia. Niin joo, tossa saa tota, kun on high-volop, niin siitä saa enemmän. Onko se jotain 50? Joo, 50 saa tota... Tapos. No. Tapos tuolla, niin se on tapos. Taitaa tulla neekeriä helvetistä. Bibi! Toi sanoi pelkä bibi! En tärkeä, kun spottaa vielä se bibi. Bibi. Bibi, bibi, bibi. Herra Luutlantti, piip piip. Ahaa, vihollinen joo, missä suunnassa? Bibi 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 bibi. Ota tuota, haittui! Haittun! Oh, nyt meni ihan hyvin. No sulla meni helvetin. Tulee vähemmän kuolemia kuin sun. No, yks. Ei tuu varmaan kuule, ei squadronia. Jamppa fag boy. Joku kirjoitti. Learn to play stupid war, boy. Nyt me ollaan tota... Toi on varmaan suomalainen toi isi, oisko? Nimen perusteella ei, mutta... Toisen. Ai mä häkkään. Wow, me. Jos muita statseja joku sanoo häkkeriksi, niin huh. Ei mulle siis noita kuolemia oli ihan liikaa.